Terve kaikille ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään me puhumme suomen kielen historiasta. Suomeksi, mistä kieli tuli? Miksi se ei kuulosta samanlaiselta kuin se naapurit Ruotsi, Norja tai Venäjä? Miten se kehittyi ja miten sen ainutlaatuinen ääntäminen ja kielijuppi syntyi? Minä selitän nyt kaiken tämän ja muutakin. Tässä on suomen kielen historiaa. Niin kuin kaikki uralilaiset kielet, suomikin syntyi Uralvuorten alueella vuosien 8000 ja 2000 EEA välillä. Kaikki uralilaiset kielet ovat saaneet alkunsa yhdestä kielestä, joka on nimetty kantauraliksi. Se jakautui moniksi kieliksi ja yksi niistä oli kantasuomi. Se jakautui vielä ja tästä kielestä tuli pohjoinen murre, joka on nykyään suomen kieli. Etelämurteita, joita ovat nykyään virun kieli ja liivin kieli. Ja itämurre, joka on nykyään karjalan kieli. Ensimmäinen dokumentoitu kirjoitettu kantasuomen kielinen teksti oli Koivunkuori-kirje 292. Se oli kirjoitettu 1200-luvulla ja se löysi Novgorodista vuonna 1957 neuvostoliitolainen löytöretkelijä. Siinä oli myös aakkoset, jotka oli kirjoitettu kyrillisillä aakkosilla. Ja se murre, josta tuli kantasuomi, oli samantyyppistä kuin karjalan kieli. On 3 tapaa, miten Koivunkuori-kirjan voi translitteroida ja kääntää. Ensin on Juri Jelisejevin käännös. Hän sanoi, että kirjeessä tuli sen tarkoitus. Jumalan nuoli 10 on nimesi. Tämä nuoli on Jumalan oma. Tuomion Jumalan johtaa. Jelisejev sanoi, että tämä on taikauskoinen rukous, jolla haluttiin suojautua Salomoilta. Toinen käännös oli Martti Haavion, joka oli suomalainen mytologiakirjailija. Hän sanoi, että siinä saattoi lukea näin. Hänen käännöksensä mukaan kirjoitus on vala. Ja hän käänsi se näin. Jumalan nuoli ihmisen, nuoli sekä nuoli oma. Tuomion Jumala kahlittavaksi. Kolmas tulkkaus tuli Jevgeni Khmelnytskin, joka oli professori. Hän piti myös kirjoitusta rukauksena. Ja hän tulkitsi, että se sanoi näin. Tässä on se, mitä se tarkoittaa. Jumalan nuoli 10 nimesi. Nuoli säihkyvä, nuoli ampuu. Suuto Jumala tai syytty Jumala. Ohjaa tai johtaa. Ensimmäinen kirjoitus suomeksi oli saksalaisessa matkapäiväkirjassa noin vuonna 1450. Se sanoi, minä tahdon gärnast puhua suomen kielen, en minä täydä. Tai moderniksi suomeksi, minä tahdon gärnasti puhua suomen kielen, mutta en minä taida. Päiväkirjan mukaan se oli suomalaisen piispan, mutta suurin osa piispoista puhuivat ruotsia tuolla luvulla. Kun Suomi oli Ruotsin vallan alla, he saivat vain puhua suomeksi tavallisessa elämässä, mutta ei hallituksessa, kirkossa vai kaupankäynnissä. Ihmisiä, jotka puhuivat suomea, pidettiin toisen luokan kansalaisina, koska he eivät voineet käyttää heidän omaa kieltä suurimmassa osassa tilanteista.
Tämä suomen kielen tukahduttamisen aika oli noin vuodesta 1150 vuoteen 1809. Ensimmäinen suomen kielen järjestelmän oli kehittänyt Mikael Agricola 1500-luvulla. Tämä järjestelmä perustui ruotsin kieleen, saksan kieleen ja latinan kieleen. Vaikka suurelta osin suomen oikeinkirjoitus vielä perustuu hänen järjestelmänsä, siihen on tehty muutamia muutoksia. Esimerkiksi tässä oikeinkirjoituksessa ei ollut tapa merkitä pitkiä ja lyhyitä vokaaleja. Nykyään sanan voi kirjoittaa 1 vai 2 vokaalia merkitsemään sen pituutta. Hitaasti suomen kielestä alkoi tulla enemmän ja enemmän osa yhteiskuntaa. Suomessa he kustansivat kirjallisuutta suomeksi ja olivat käyttämään sitä hallinnollisissa tilanteissa ja tieteessä. Vuonna 1853 Daniel Europaeus kustansi ensimmäisen ruotsi-suomi-sanakirjan. 2 merkittävintä kirjoitusta tuolta ajalta ovat Kalevala ja 7 veljestä. Kalevala on Elias Lönnrotin kirjoittama. Se on karjalaista ja suomalaista suullista kansanperinnettä, jotka koottiin runoksi. Kalevalalla on yksi suurimmista vaikutuksista suomen kulttuuriin ja kielen vielä nykyäänkin. 7 veljestä on Aleksis Kiven kirjoittama. Tämä oli ensimmäinen romaani, joka kirjoitettiin suomeksi, ja sitä kutsuttiin Suomen kansallisromaniksi. Vihdoin suomen kieltä kutsuttiin viralliseksi kieleksi vuonna 1892. 2 suomen muotoa kehittyi: yleiskieli ja puhekieli. Yleiskieli on se, mitä käytetään kirjoisissa ja toisissa kaavamaisissa kirjoituksissa. Ja puhekieli on mitä puhutaan. Yksi esimerkiksi tästä on numerot. Yleiskieli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puhekieli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nopea puhekieli Y, K, K, Ne, Vi, Ku, Se, 8, 9, 10. Ja toinen esimerkki on se, miten sanotaan minä olen. Puhekielessä tämä on mä oon. Pronomit, niin kuin hän ja he, ovat se ja ne puhekielessä. Suomen kielen kehityksen ajan saatossa monia sanoja lainattiin toisista kielistä. Suurin osa niistä ovat ruotsin kielestä, mutta viime vuosikymmeninä monet englantilaiset sanat on löytäneet niiden tiensä suomen kieleen. Vaikka Suomi oli Venäjän vallan alla vuosina 1809–1917, suomen kielessä ei ole paljon venäjää. Ja siksi ruotsi ja suomi pysyivät Suomen virallisina kielinä. Nykyään suomen kielillä on 5 miljoonaa puhujaa. Suurin osa heistä asuu Suomessa, mutta suomen puhujia on myös Norjassa, Ruotsissa, Venäjällä, Virossa, Brasilissa ja Kanadassa. On myös
amerikkalainen suomen murre, jota puhutaan amerikkalaisen osavaltiossa Michiganissa, johon on lisätty paljon sanoja englannista, mutta ne sanotaan suomalaisella tavalla. Tuo haventa, itse tuon sanoiksi virkki. Ja lähtenyt vaeltelemaan. Miten hän voi viihtyä yksin? Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se Tämä oli suomen kielen historia suomeksi kerrottuna. Jos tykkäsit tästä videosta, älä unohda painaa like-nappia ja tilaa mun kanava, jotta saat enemmän tällaisia kielivideoita. Tack för idag, lihitrao, tschüss, auf Wiedersehen ja tällä kertaa moi moi!